Hyvää perjantaita Paavalin viikkouutisista. Tällä viikolla viikkouutisissa ollaan miesten leirillä ja taiteiden yössä. Tervetuloa mukaan. Tässä kuvia Paavalin ja Kallion seurakunnan yhdistetyltä miesten leiriltä Mäntsystä. Virastolla Tarja ja Petri valmistautuivat taiteiden yön viettoon. Taiteiden yönä eri kuorot esiintyivät Paavalin kirkossa. Kirkkoherramme Kari Kanala pääsi malliksi pin-up-muotinäytökseen. Edellinen kirkkoherramme Jorma tuli kertomaan kirkon tornista siellä vieraileville ihmisille. Lopuksi vielä pieni kuoropätkä kirkosta.